Hei, mä oon Sari-Saliin Jääskö Kempeleestä Pohjois-Pohjanmaalta. Mulla on kuljetusliike nimeltä Nosto ja kuljetus Matti Salin Oy. Ja 15 vuotta olen ollut yrittäjänä siinä. Meillä on perheyritys isän jalanjäljissä tätä jatkan. Ja minun tehtäviin kuuluu ajojärjestely ja kaikki yrityksen liikkuvat asiat, toimistotyöt ja käytännössä kaikki juoksevat tehtävät. Parasta antia minusta koulutuksessa on ollut se, että tavallaan on saanut vahvistusta sille omalle osaamiselle. Ja vaikka tuntuu, että joka päivä teen sitä työtä, niin sitten jokaisesta noista koulutuspäivästä on kyllä saanut niin kuin itselle lisää semmoista vahvistusta niihin asioihin, mitkä jo tietääkin. Mutta että kuljetusala on muuttunut tosi paljon viime vuosien aikana, niin on tullut paljon semmoistakin asiaa, mistä ei itse pysy perässä, ja sitä on saanut nyt vahvistettua täällä. Parasta antia minusta tässä koulutuksessa on ollut kuitenkin ne muut oppilaat siellä. Siellä on jotenkin meillä on tosi hyvä ryhmähenki ollut, ja heistä on saanut semmoista vertaistukea ja niitä tosi hyviä keskusteluista, mistä oppii ehkä kaikista eniten. Ja ryhmätyöt on tehnyt tosi paljon semmoisia, että itse hoksaa sitten tuolla töissä, että no hei, nyt on tullut tehtyä niitä asioita ehkä samalla lailla tai ajatus on muuttunut jostakin erilaiseksi, että on, minusta oppiminen on erittäin tärkeää, vaikka tuntuu oman työn tunteen ja osaa sen, mutta että aina voi oppia lisää ja tekemään paremmin. Perehdytys asioihin ja yleensäkin työturvallisuusasioihin on kiinnittänyt enemmän huomiota ja on tehnyt itse kehitystehtävänäkin sitten niihin liittyvää, joka on niin kuin taas sanotaanko, että ajatuksellisesti kasvattanut meitä koko työyhteisönä tosi kovasti. Että vaikka perehdytys aikaisemmin ollaan tehty hyvinkin niin kuin perusteellisesti ja jokaiselle opetettu asiat ja niistä muistutellaan, mutta että nyt kun se on tavallaan kirjallisesti tehtynä, niin se on vielä niin kuin vahvempi. Voin suositella tätä koulutusta kyllä kaikille kuljetusalan esimiehinä tai yrittäjinä toimiville. Ihan varmasti löytyy semmoista, mistä voi oppia, ja meistä jokainen oppii aina. Aina, että jos haluat kehittää itseäsi, niin tämä on varmasti tosi hyvä koulu.